Täna oleme Lasnamäel, Linnamäe HC's, koos Timoga. Tere, Timo! Tere! Me tulime vaatama õiget hit-trenni. Timo hakkab kohe koos Arnold Tokoga kohe tegema hitti. Aga kõigepealt küsime üldse, mis asi hit-trenn on. See, mis mina tegin, ma arvan, et see ei ole õige hit-trenn, või noh, on hit-trenn, aga minu jaoks oli esimene, aga küsime kohe üle siis, mis asi on hit-trenn, mis endas kujutab, mis harjutused ja kõik, mis sellega koosneb ühesõnaga. Jaa, et täna, mis on plaanis, see on ligilähedane sellele, mis on see ametlik Arthur Jonesi kunagi selline viimane versio hit-trennist, et nagu sa mainisid, et sa oled proovinud seda hit-trenni. Jaa, me tegime Arnoldiga koos, jaa. Ma nägin seda videot ja tegelikult see on ka nagu üks selline viis, kuidas seda teha. Et näiteks Arthur Jones rääkis, et tavalisti algajatel võtab 2-3 kuud, enne kui näe saa aru, et mitä se tähendab, kun tehdään lõppuni. Ja tänään, kun me teemme se trennivideo siin, niin se, mitä minä teen, se on päris liki tälle lõppuni tekemistä. Kindlasti vist oleneb ka masinatest, Anja. Et siin on ju hoopis teissugused masinat, kui oli Arnoldi putiiki jõusaalis. Ja siin on suuret vahet, et näiteks siin, kun me vaatamme neid kükkipuureid, ne on valmis pandu. Turvarauat on, et kui tehdään seeriat lõppuni, niin se tähendab, et kykissä ja tala-asendissä. Ja siis sa pead kangi kukutamaan kuskille ja meil on... Eks siis iga kord, nii nagu mulle oli see, et maks nii palju kui tuleb, et sa rohkem enam ei liigu tegelikult. Ja siis kui me oleme trenasöörides, siis niin kauan jalat vai mis iganes lihasgrupp liigub, et siellä lopuks on 2 cm. Aga näitä harjutusi, millest me alustame? Või millest te alustate? Mida täna tee onneks? Mis on see ametlik hitrenni, ongi see, et jalat. Jalat esimesena. Alati on se loogikka, että suuremmattest lihasgruppitest liikumme väiksemmatte suuntaan. Ja missä on vielä, että se hitrenni ei ole kunakin oikeasti tehty, kun sä ei tee sellist, alukkuisesti sellaista harjoitusta, missä tuo siitä arkirutineista väliä. Tähentäpä, että sä yletät kõik, mitä sä tavallisuus teet. Ja sellaista alkaa se, että sun oma kasvuhormoni tuotan, testosteroni tuotan, kõik hakkaa työlle ja se lihaset ettei valmistuvat järkymisessä korraksi ja sitä vaheaikaa kutsutaankin arenguksi. Et siinä on sellainen haruntainen trenaseur, Nautilus ja Duo Press. Ja siinä onkin niin, että siellä kunakin sitä nähnyt. Ja mä arvaan, että kun te siinä meidän jousalissa ei käy, niin te ei tule kunakin kasta näkemään. Se on siinä tähän nurkan takana, että kun viitus jää. Ja et siinä niin muutenkin tehdessä, minkin raskus ei liiku. Käykö sä liikut tätä? Kuinkin blokka pohjaa sinun? Ja aga siinä onkin teine, että nyt siinä on idea, että sä lykkäät niin kuin tavajalapressis, jalat sirkeeksi, siis blocktouset ylös ja nyt sä hakkaat tekemään. Siinä varasti trendivideosta näette. Ja se on selles suhteessa parempi kuin tavajalapressi, että sellaista ei tule niin kovaa survet yläkehään ja päähän. Ei suru niin kuin röhkuu? Ei suru röhkuu ylös ja sitä on monessa sellaisessa hitteemallisessa raamatuskaa kutsuttu maailman kaikkein kovemmaksi kardioseatmiksi. Ja sekin selkuu siellä trendivideossa, että miksi niin moti on. Okei. Esimäärätys. Niin. Sieltä tullakseen ilman puhkepausitetta. Jaa, nagu ikka puhkepausi ei ole. Sama niin kuin minun videossa oli. Siis on siinä jalasirutus. Ette? Voi. Ette. Ja ametlikuus hit opikuttessa on niin, että se vahe saaks olla ainut 2 sekuntia. Siinä me annamme järki, kun meillä läheb killasti 5 sekuntia ennen kuin me joudamme siihen. Siinä tehdään kaat löppu niin kauan, kun jalat liikkuu ja lähdemme ilman puhkepausit. Ilman puhkepausit edäsin. Tulemme siihen. Siinä on kyk. Ja tehdäänkö täysin pohjaa. Klassikallinen sykav kyk pohjimmat. Ja hitrennissä ei saa kasuttaa. Ei polvesitemeitä, ei vyöt, ei tösterihmasta. Ja Arnold mulla ei lupa mitään. Ja pohjus on selles, että kun se trenni on sellainen lyhikke intensiivinen,
sä ei hakkaa ikäpisiä asiasi liffimään ja sä saat samassa kuin sille tuottavat varustusta, siis lihaset arenevat. Ja. Kuin siinä sä jät alla, siis sä ei jää puhkaamaan, sä tulet ikkasi pileä. Ja siis tehdäkseen sellaista puolikykkiä vai isetti lyhyemmät kykkiä. Jälleen niin kauan, että sä ei saa ylös ja siis jääkin se kykkirauta siihen. Paris Lichtner. Ja kuulin vielä vaan, että se ei olekin kuitenkaan. Neljä harjoitusta ikä yhtä, ainut yksi seeriä. Osa on aika, kun trendivideo vaatatte, niin siis te itse saatte arvoa, että se on Paris raskea. Niin, ja siis se on nyt viimeinen harjoitus, siis on 2 minuuttia pausia. Ja 2 minuuttia on paussi, aika se tähentää sitä, että ennen kuin sä olet siihen tehnyt se ringi, sä pidät eteen valmistamaan kaikki treenasöörit. Yläkehässä, että vaan ette valmis painamaan. Kaikki raskuset jää palemaan paikassa, että siis sä ei saa niin kuin valettaa entälle, että sä saattaa niitä sättimään tekemään, kun se lähti paljon aikaa. Ja siis yläkehä. 2 minuuttia tämän niiöltä läpi, sitä metä. Siinä on yksi parin maitsellisiä, kun sä tahat tehdä puhtaalt laajat seljälihaset. Et me kasvatamme lisäksi vielä sellaiset rihmasit, mitä kasvattakseen tavallisesti tehdä jalatöstet. Mm-hmm. Aika me panemme siellä liimatit. Ja siis sä et vielä hoitamaan, siinä on raskus, se pysyy. Sä panet käen litsat siihen vastuun. Sä ei ota liimatit kiinni, panet niin ja se pysyy. Ja siis sä saat jömmata ainut seljäkä. Työtätkin ainut. Jaa. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja kun se on tehty, siis jälleen pitääkö optimaalisesti menemään pari sekuntia etäsi. Mm-hmm. Siinä saaks valita, että millisen biceps-masina vai trenasöörit te otatte. Me olemme tehneet selliskotti, joka prää, kun me olemme siinä. Siinä on kaas sellainen, nyt me ikivana voi olla nautinut se teisen pölkkonna. Se vaisi mun lentelle väga mieltä. Ja siinä monet teivät valesti, että me panee pinkin ylös ja möttelee, että se vielä siinä tekemään, vaikka vastuu piti, kun teillä on pikku 180 pidätte menemään niin alas, että optimaalis on samana kuin sä tahat näyttää bicepsia kellekin. Se on niiltä siis oikea sykävys. Ja siinä, kun ei ole sitä hitrenniä, minä tein näitteeksi alati yhdenkään. Että siis saat vielä paremmin keskentytä. Siitä lähdemme siis etäsi. Nyt on tehty niin, että on elväsytetty selkä, elväsytetty biitsepsi. Ja siis, että me saaksimme sellaisen korallipuun kasvustiimuli, me teemme kaiken raskeimman harjoituksen, mitä yksin saa tehdä. Nyt me seljälle ja biitsepsille onkin siinä, että negatiivinen löyvätömme. Siis mennään treppitestä ylös. Mä voin näyttää siinä sen. Joo, näyttää mettä, siis on kohan. Ei minkin rihmasit, kunhan se voitat ensitteeksi aikaa ja siinä hitrennissä ei ole ettei nähty. Eli siinä vaattakaa, te saatte itse panna entälle vielä korkuisen. Ei liika kitsalt, ei laijalt, umpis sellinen haare. Ja treppikästä ylös. Näette, siinä on nyt oikealla korkuisella. Ja siis hopp, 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 hopp. Oi äiti, laset ennäs sieltä vaikset tälle. Ja se onkin, kun sä olet tehnyt elväsyttämisen, niin sä ei suutakin hoitaa ennästä ylevällä. Ja siinä niin kauan tulee tehdä, kun niin lopussa poimimassa kukkutissa tällä, jää? Ja et viimeinen onkin se, että kun sä tunnet, että 1-2 sekuntia tulee talas, ja niin siis on paljon. Siis on kaikkea niin. Kaikki seljälle ja biitsepsille. Ja siis lähdemme jälleen optimaalis 2 sekuntia etäsi. Mhm. Neljällä läpi. Viimeinen onkin triceps rinta-alakyttämme. Mhm. Mä tekin siinä 82,5 kiloa. Mä en välitä mittu kortusta, aga siinä oli sama idea, että niin kauan kuin vähänkin saa. Ja kun niin poimassa tämä ei liiku. Niin, se, ja niin mä otin läksin. Ja siitä ilman puhkepausseja siis jopa siihen likitälle. Aga sen se kuuluu se rinnanmasiini. Tänu sellelle, että mä puhkasin 10 päivää päälle viimeistä hitrenniin, niin mä suutsin tehdä ikäharjoittuisen rohkeen kuin elminen kort. Et se ei tähentä sitä, että nyt mä pieksin jälleen 10 päivää puhkaamaan. Se varieru, että nyt kun oli 10 päivää, keha on totaalselta taastunut. Sä olet saanut jälleen uudelle tasemelle. Aga kun sulla ei ole sellaista suurta yletrennin väsymys siellä sees. Voi olla, että mä tunnen näitteeksi jopa
viikon, 7 päivän perästä, että mä saan jälleen tehdä, että minkin asian valuta ja tunnet paljon energiaa. Just, että siinä kysymys, että millerkin saat alun, että nyt on puhkus läpi, että on se 5 päivää vai 6 päivää vai 10 päivää, että sä tunnetkin lihtsalt oma keha tunnettama või millerkin sä soovitat sitä näiteks? Se on niin, että ykskõik, kui, ytlemme, kun sä olet täiesti alkaja, sä voit käydä niin kuin ikäpäivän takaa, voi olla ensimmäisen kuun, aga siis mitä suuremmat raskuset tulevat, sä pitää hakkaa lisäämään näitä puhkepäiviä, ja ei ne ole vanus. Että mä olen monelle, keissä on minunka samas vanuseessa, niin on kysynyt, että kuinka paljon pitää puhkaamaan, ja mä ytlen näille, että kun teette saman muotin jalat, voi olla, että ei taastu mitään kunnakin. Ja lõppkokkuvõttes tulee vaadata passi nii, et, ja tunnetada oma keha nii, et treeni targalt on selle asja nimi. Kohe läheb tööks.
No niin, Timo, kommentaarit. Kaikki raskeimman tehty. Ensimmäinen osa hitistä on 2 minuuttia. Puhkepaus, siis on ylät ja varski alkaa. Super. Siitä alkaa se Ametlik hitrenni alatiet. Niin kauan kuin duopressis ja kun kettaitteemme sellekaan. Vaikka Arnoldilla on kaupit jopa, mitä saa panna, niin käikusset, järkminen korttia menemään ja istutes jalaprassiin haaseen proon.
7. Aika loppu niin mä kun niitä tekemään. Hiljaa mä saan videot vaan. Aika hästi liiku. Ota pää tuesta kiinni, mene sinne, jää. Tee otse siin nyt, ei puhuta. Anna mennä. Tee sellega 20. Pää pystii. Koe kovaks. Nyt on väkä hea sykävyskaa. 10 vielä. Hyvin menee, hyvin menee. Kannan mennä vaan. Hoja asen, pystis ja tee etäsi. Se on kerkeä, kun on joutunut, eikö se ole? No niin. Varmaan teema high intense training. Check out. Siinä on idea se, että ei kasuteta käsi, vaan kasutetaanko se niin vähän kuin voimallista. Timo, kommentaari kuin harjoituskeino. Siinä on kommentaariksi se, että Arnold on tehnyt mittukulkoa kokkuuna kuin ne aasta aikaakaan. Vieläkin voiko tehdä näin paremmin. Et se tuntuu se hitrenni sen lisäksi, että se on väga lihne. Tänään meillä on 8 vai 9 harjoitus. Tätä ikä. Arnold tänään tehdään vielä natukki paremmin. Et se ikä ei ole lihne. Ja löppuni tekeminen on se, missä otat 2-3 kuuta aikaa, että sä harjoit. Et löppuni tekeminen siellä
vähentää, että se viimeinen 2 senttiä jää pikemmin. Että siis, nyt lemme enamus inimistest valetta pentalle, että se oli loppu, niin tekenyt, että se ei ollut. Niin, niin biceps on Arnoldin hitrennissä niinku raskuusten puolesta, jounäyttäjätten puolesta kovempi kuin mulla. Näytti kyllä blokka pohjassa. Jaa, et tuolla mulla on teineet, mä voitan se ennen bicepsiin se seljaharjoitus, että kutakin valesti vai se, mulla väsyy se biceps jopa siellä. Et siinä on nyt rääkyy sellainen idea, että voitanko se bicepsistä take, mistä tulee el-väsittäminen ja siis on negatiivinen leuatemme, missä päässä. Että siellä muitu leuatemme, tehdäänkö se bicepsin jouka ja se ei lähde selvästi korralle, kun tämä niin moti el-väsittäminen tulemus on väga hea, että siis se lähde illasti selvästi. Mitä siinä nyt tulee vastuun? Negatiivinen seljätömme. Negatiivinen seljätömme. Leuatömme. Leuatömme, sori. Ja missä siinä on idea, että se on negatiivinen. Siinä on nautilus, ei sellainen multitrenasör. Sä menet treppitestä ylös. Jaa, että kun vastuun pitätes, sä olet 30-40% jos nyt kankien sulla joutuu 30-40% rohkeen kuin siinä tava leuatömpeessä. Ja niin muuten sä oot niinku illaksi töitä tehty. Viimaisetkin mahlat väliä. Niin, niin kauan pitää tekemään, että sä kukut sieltä 1-2 sekuntia alle, missä on naku saanut. Se vastapuolus on märkpesu. No niin, etäsin nyt. Et siihen triceksikaan on nyt se sama pohjimmoitteet. Elväsi, otakse triceps-ara. Ja siis päälle sitä on naku rinta. Siis sä pidät killasti naku rinnan ja nyt lämme olanlihasten jouka suruma. Et siis on loppuleen se viimeinen harjoitus. What up hit, täi ja likut rinta. Anna mennä se vielä liikkuu. Vaikka kerkeet liikkuu. Voit mies pinkuttaa. Vielä. Vielä. Rinta. Siinä on ylihea tehdä se viimeinen harjoitus, siinä on se HC Pro istutes rinnat suruminen, että siinä sulle ei ole vajaa mitäkin muut kuin listat lihas, joka lykkää. Harjuttu sen rata on koko aika täpselt se sama. Joo, se on maisin, mitä isäkä proovi siinä mystikkoa, kun raska tekee. Joo, et siitä rääku vaatamme 48, et tavasurumisessa. Mä arvan, että Arnold saaks 90. Hyvä, mä joo. Tiedän, mä isä tekin sen sama, mulla oli sen isken päälle, ne on täiesti epänormaali. Ja mä isä tein. Siinä on se klassikallinen kysymys, että mitkä rinkiä sä tähän tehdä tänään? Pitää
Vai siinä läheb ensimmäiset 2-3 minuuttia, että aju hakkaa uudesti työnnä. Sen mehed hai dance training. Se, mis minä tegin, oli no, kukem, se samune nii, et tahad kõvad hai dance trenni, siis tule AC Gymi treener Timo võtab sus kõik viimase välja. Let's go!